ole sikahyvä. Voitaisiin vaan tehdä jotain tällaista. Voispa se olla jopa hyväkin idea. Niin. Koska se on sen takia, että mä haluan olla YouTube-tähti. Se on se syy. Ai, että sä kidnappasit meidät. Joo, että mä tarvin apua tubessa. Aha. Tervetuloa uuden Hepset-videon pariin. Tässä videossa tämä on Pertti, eikä muuta sen enempää. Ei siitä sen enempää. No niin, riitti. Miten me editoidaan meidän videot? Kattokaa mun pään sisälle. Ei meillä saa. Joo, aika paljon tekemistä. Ei mitään. Kai se mäkin haluan katsoa. Ei oo mitään. No niin, nyt se Pää kiinni. Ei se vaan. Kun video oltiin saatu editoitua. Meillä tilaajia on jo yli 10. Miten ne sanat meni? Aiku niin, mä käyn. Onkohan ne täällä takana? Meillä omenoita Tää on jo yli 10. Vaikka me syötiin ainakin puoleen. Poikki! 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 Mitä? Otto 2! Bru. Meillä tilaajia Ja on jo yli 50. Niistä puoliakaan mä tiedä ei. Poikki. Niitä oli vain 20. 19. No niin, 19. Voisitteko auttaa meitä saamaan lisää tilaajia, nimittäin me tarvitaan